SLK-mersu. Mersun takakonttia vähän rassaillaan. Tämä paketti pitäisi irrottaa tuosta. Tässä on tämä pystyssä näin. Tämä kontti. Noin. Nyt on purettu vähän tavarata tuosta. Vittu, että on pölyinen tämäkin. Tää imuroja. Imuroida. Ja sitten nämä irrottamaan tuosta. Ei tarvii. Siellä näkyy tuo takaosa rajakytkin. Tässä on tässä klipsulla. Elikkä tätä minä epäilin syypääksi, mutta tää näyttäisi olevan ei. Kuuluu semmonen klik klik klik. Elikkä tää on se, mikä tunnistaa tuo, että takakontti on lukittu. No jos tämä kytki osoittautuu ehjäksi, niin sitten auta muu kun ehtii tältä puolelta samasta kohtaa. Tuolta.